Hyvää päivää. Hyvää päivää. Nyt lähti sitten viimeinen kahvipaketti seuraavaksi pitää ostaa riistohinnoilla, jos ei tarjouksia oikein taida ollut tulla. Paitsi se mammutti huipputarjous, mutta ai, kohta alkaa olemaan tilanteet. Ja tää, niin kuin huomataan tästä, niin tääkin on tuolla, mulla oli aika paljon kahvia. Et normaalistihan, jos ei olisi varautunut ydinsotaan, niin se kahvihan olisi loppunut jo tosi nopeasti, olisi pitänyt ostaa jo tuolta 6 euron kahvia, jopa heti Joo, mutta tällaiset ydinsotafiilikset täällä. Oletko sinä varautunut jo sotaan?